Nyt lähtee se päivän paras. You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop, my little soda pop. Hei taas! Pitkästä aikaa. Ei ole tullut mitään videoita. Ihan vaan koska ei ole ollut inspiraatiota. Mä teen nykyään tätä ihan silleen miten huvittaa. Vähän just silleen, että ei tässä nyt mitenkään siis niinku sen kummallisempi olla näitä YouTube-juttuja enää tekemässä. Että mä valitettavasti joudun sanomaan, että SSO todennäköisesti ei tule jatkumaan mitenkään. Mulla on niinku aivan täysin lopahtanut into niiden videoiden tekemiseen. I am so sorry about that. Mutta jos te haluatte katsoa edelleen mun kontenttia, niin kyllähän sitä kontenttia tulee. Sitä ei tule vaan niin aktiivisesti kuin mitä se tuli niinku, tai mitä se on tullut viimeiset niinku 10 vuotta. Niin ei tule olemaan niin aktiivista hommaa. Mut joo, se olisi sitten Drakoni. Ja mulla on edessä 3,5 tuntia ajomatkaa sinne. Joten eiköhän lähdetä sitten katsomaan mitä AMV superviikonloppu sitten tässä kohtaa sisältää. Mä pääsin Tampereelle nyt, tai siis niin kuin mulla on 11 kilsaa vielä päämäärään, mutta siis tää jännitys ja se realiteetti iski just nyt, että tossa 4 tunnin päästä alkaa päälliköiden ottelu ja se tarkoittaa sitä, että video, mitä mä oon nyt työstänyt aivan helvetisti, tulee julki. Ja se on niinku, en mä tiedä. Tää ei oo normikisa. Ihan tälleen niinku by the way, tää ei oo normaali kilpailu. Me kisataan 500 eurosta. Tässä ei oo normaalit panokset enää mukana. Tässä on mun lisäksi 5 muuta kilpailijaa ja meidät kaikki kutsuttiin. Kukaan ei ilmoittautunut erikseen. Meidät kutsuttiin kilpailemaan. Ja 500 euroa on aika helvetin paljon rahaa. Vain yksi voittaa. Meille kaikille on nyt annettu titteli päällikkö. Ja nyt tää on päälliköiden ottelu. Ja sitten se, joka voittaa, saa 500 euroa ja sen lisäksi ylipäällikkötittelin, jota voi käyttää halutessaan. Mut niinku, ei jumalauta. Siis nyt oikeesti alkoi vaan tulla semmoset, että vittu mun sydän hakkaa ja tärisee niinku koko keho. Tää on ihan naurettavaa, että miten tää nyt yhtäkkiä iski. Mua on jännittänyt, mä sanoin Kalallekin, että mua on jännittänyt tää nytten niinku jollakin tasolla. Nyt varmaan viimeisen viikon ainakin. Mutta just nyt tällä sekunnilla, kun on enää niinku se, no nyt enää 8 kilsaa. Mut niinku, oh my lord. Luoja auta minua. Ja matka on done. 4 tunnin ajomatka. Voin sanoa, että nyt ei hetkeä kyllä niinku istuta, nyt niinku vaan vittu kävellään. Olen saapunut hotelliini ja sehän on sitten Courtyard tästä Tampere-talon vierestä. Mikä tarkoittaa sitä, että mä voin pitää mun kaikki niinku konitavarani periaatteessa myös täällä, jos mä haluun. Että jos niinku esimerkiksi pitää mennä niinku, no mun pitää mennä isoon saliin. Mutta jos ei niinku, jos sanotaan, että ei saa tuoda laukkuu tänne, niin sit mä totean vaan, että okei, eihän tässä mitään. Kävelen tähän, jätän laukun ja kävelen takas. Ei mitään sen kummempaa. Just a normal thing. Mut joo, ei tässä mitään, että kello on niinku 3 ja tuolla aukeaa niinku ihan kohta ovet. Ja mä kävin jo hakemassa mun patkenki tosta noin. Ja niin, nyt mä varmaan käyn nopeasti suihkussa, koska jotain vähän mukavempaa. En mä nyt sano, että tää ei olisi mukava, mutta jotakin semmoista, joka ei oo kissankarvoissa ihan älyttömästi, kuten nämä mun housut on tällä hetkellä. Tai toi huppari, mitä mä käytin matkana. Ja sitten
sen sijaan, että mä menisin Koniin ihan heti, niin mä käyn tuolla Jugien lemmikkikaupassa, koska meidän kisut haluaa leluja. Joten nyt kun on aikaa, niin mä teen sen, mutta nyt eka suihku. Kansalaiset, minulle opetti eräs tuomari, että jokainen virallinen puhe on aloitettava tuolla tavalla, mikäs minä olen virallisuudesta kieltäytymään. Jo 20 vuotta sitten oli tullut selväksi, että Suomen koniskenessä AMVt ovat iso juttu. Ne tuovat isot väet isoihin saleihin. Tämä oli tiedossa, kun ensimmäistä Dragonia tehtiin. Jo silloin me mietimme, okei, tämä on iso juttu, miten me viedään sitä pidemmälle. Niin syntyi idea AMV Iron Chef-kilpailusta ensimmäiseen Dragoniin. Tarkoitti sitä, että kilpailijat toivat tietokoneensa mukaan Koniin. Tapahtumapäivän aamuna saivat sitten kappaleen, johon piti editoida video, ja konipäivän aikana se piti sitten editoida kasvun. Siis yksipäiväinen koni vielä silti. Se oli kiva idea, mielenkiintoinen irtiotto, hauska muisto. Se ei jäänyt viimeiseksi irtiotoksi vuosien varrella. Niitä on tehty lukuisia. AMV-skenejä on viety jänniin suuntiin eri dragoneissa vuosien varrella. Ne on paljon hyviä muistoja. Ja sitten se yksi AMV-aidos, josta ei puhuta. 20 vuotta päätti sama, kun päätee tänäkin päivänä. Uskomme lajiin, uskomme kisaajiin ja luemme Asterixia. Eräs Asterix-tarina on The Company Chefs, päälliköiden ottelu. Siitä on muuten tuoden Netflix-adaptaatiokin tarjolla. Siinä Asterix-sarjakuvien vieressä gallialaiskylässä kyllä otteluita käytiin tuosta. Jostain kumman syystä tai täysin vailla syytä kyläläisillä oli tapana väiskiä toisiaan kallolla. Aika ajoin. Tämä jäi vähän epäselväksi, mikä tämä oli, mutta paljon siitä kallia käytettiin. Kuitenkin gallialaisten perinteisiin kuului jotain jalompaa, jotain hienompaa. Päälliköiden ottelu nimensäkin perusteella suunnattu vain kylien päälliköiden. Se oli sitten sellainen korkeiden panosten ottelu. Tämä oli mielessä, rupesimme ideoimaan, okei, miten tämä väännettäisiin AMV-kutsuvieraskilpailuun. Sitten alkoi työ. Rupesimme katsomaan tulosluetteloita viime vuosien erinäisistä konien AMV-kilpailuista. Katsottiin, että minkälaisia nimiä siellä tuppasi olemaan usein kohdassa kilpailun paras video. Tämän lisäksi
Otimme yhteyttä suomalaisten kodien AP-vastaaviin ja kysyimme, että hei, olisi tällainen kutsukierroskilpailu ideoina, ketä mielestäsi pitäisi kutsua? Tästä sitten paketoitiin ja iteroitiin ja kutsuja esitettiin ja pääsimme lopputulokseen. Nyt olemme löytäneet AP-päällikön, lajissa huippu. Kutsuimme heidät tekemään mitäs muutakaan kuin parhaan AP ikinä. Me annamme seuraavanlaisia sääntöpoikkeamia ehkä tämän päivän kisoista poiketen. Ensinnäkin veimme AP:n takaisin AP:hen, eli anime. Lähdemateriaalin on oltava pääosin anime-tyylistä. Toisekseen me halusimme antaa tilaisuuden tehdä niin sanotut Bohemian Rhapsody. Toisin sanoen maksimipituus on 7 minuuttia videolle. Näin. Ja tähän todellakin vastattiin. Meillä siis on 6 kilpailijaa, 6 videota, 4 tuomaria, 1 palkinto, 500 euroa. Meillä ei ole erityispalkintoja, kunniamainintoja, eikä tällä kertaa edes yleisöäänestystä. Joskin mainittakoon, että tänä viikonloppuna AMP-yleisöäänestyksiä tulee olemaan todella paljon, varaa vaan tulemaan. Meidän kilpailumme etenee niin, että me esittelemme päällikön yksi kerrallaan. Ensin aloittaa heidän oma esittelyvideonsa tässä. Sen jälkeen tulee se kilpailuteos. Sitten kutsumme heidät yksi kerrallaan tähän lavalle kruunattavaksi AP-päälliköksi. Toistamme tämän 6 kertaa. Sitten kutsumme heidät kaikki lavalle. Seuraansa liittyvät tuomarit ja katsotaan, löytyykö heille ylipäällikön tittelin omaavaa. Suomen AP-skene on äärimmäisen kovatasoinen. On aika pitää äärimmäisen kovatasoinen kilpailu. Hyvä yleisö, tervetuloa päälliköiden otteluun! Ja nyt on aika tutustua päällikköön.
So long sentiment, it doesn't matter now. No niin, jos saan pyytää lavalle Meretsonen, AV-päällikkö. Äkkiä! Vastaanottamaan päällikön Kruusi. Näin. Kerrohan hieman tästä videosta, mitä juuri näimme ideoinnista ja toteutuksesta. No, ideointihan lähti ihan sillä tavalla, että mä halusin haastaa itseäni. Et mä halusin tietysti näyttää maan hyviä puolia, mistä mä oon tosi ylpeä editoinnillisesti, että osaan tehdä. Kuten ääniefektit on aika suuri semmoinen, mitä mä halusin esitellä, joten se oli heti ensimmäinen, että tästä lähdetään ensimmäisenä liikkeelle. Mut sit mä halusin haastaa itseäni, joten mä otin sitten tosi haastavan animen, tosi haastavan biisin. Tuossa oli itse asiassa 3 eri versiota tästä biisistä. Ja sit mä rakensin tarinan, joka on mun heikkous, toi tarinankerronta. Et mulla on palkintoja tarinankerronnasta, mutta mä en koe, että se olisi mun kova vastuu. Tai niinku vahvuus. Kiitos. Tässä olivat kaikki päällikkömme, eli ethän lähde kauas, vaan saat täältä kavereita seuraksi ja teille on spotit varattuna tässä. Järjestys on Meretsonen, Viiperys, Savitsi, Supertop, Waverly ja Sappalosen. Meretsonen, Viiperys, Savitsi, Supertop, Waverly, Sappalosen. Näin. No niin. Tässä ovat Suomen ensimmäiset AV-päälliköt. Kovatasoinen kilpailu tarvitsee myös kovatasoisen tuomaroinnin. Tuomareita muutamia paikalle, olkaa hyvä. Todellakin 4 kappaletta, heistä 3 on tässä paikalla, eli DJ Kirpailu ja Kira. 4. tuomarina on Suomen AV-skenen Grand Old Man Fox Jones, joka ei valitettavasti päässyt paikalle. Hän pyysi esittelemään minua seuraavin sanoin, ja hyvä yleisö, tämä on sitten suora sitaatti. Voitte sanoa, että olen yksi Uno Liedosta, jonka AV-maku on peräisin viime vuosituhannelta. Tosi Q varmaan vaihtaa senkin turkulaiseksi. Sitaatti päättyy. Muiden tuomarien osalta pieni esittelykierros, jos saan pyytää. Totta kai. Hei, minun tunnetaan nimellä DJ Pirtu. Mä tein ensimmäistä AMV vuonna 2004 paremman puutteessa semmoisella skriptikielellä kuin Avisynt. Videoita on tullut harrastettua siitä lähtien vaihtelevissa muodoissa ja hyvin vaihtelevalla menestyksellä. Paras ehtiinveto AMV:ssa on vuonna 2003 julkaistu Euforia. Kukaan ei vielä todistanut mua vääräksi. Moikka, mä oon Kira. Mä oon vähän tämmönen drakonin vakio kasvo. Mä en näe kulmallakaan. Tunnetaan nimellä tosiaan Kira ja siviilissäkin saa haukkua Kiraksi, joka kätevää. Tosiaan mä oon tehnyt ensimmäisen AMV:n vuonna 2005 ja muistaakseni ohjelma oli semmoinen kuin Ulea Media Studio. Eli mä oon ohittanut tän Movie kokonaan uskomatonta. Mä oon osallistunut kilpailuja aktiivisesti vuodesta 2012 lähtien ihan hyvällä menestyksellä ja mun ensimmäinen kisa oli nostalgisesti tässä nimenomaisessa salissa Drakon 2012.
Mun editointityyli painottuu aika lailla tarinankerrontaa, sisäiseen synkkaa rytmiä siihen, että lensflaret, valokikkailut ynnä muuta aina oikea vastaus, että sitä tiedätte. Ja videoita arvioidessa, no mä tapaan arvostaa erityisesti tarinankerrontaa, perimmäistä ideaa ja tosi omaperäistä näkökulmaa, se omaperäisyys erityisesti korostaen sitä. Ja ne yleensä teknisyyden ylitse, mutta koska olen myös kouluttautunut tietotekniikassa, niin arvostan teknisyyttä myös, mutta se omaperäisyys, sitä vaalikaa. Arvon yleisö, minut tuntee moni vanha konkari Allu Nikilä S-piireissä, mutta isossa kuvassa luultavasti vähän harvempi nykypäivänä, kun en ole ollut hirveän aktiivinen viime vuosina. AMV-harrastajien joukossa on toinenkin Allu, joka on ilmeisesti ollut minua huomattavasti aktiivisempi viime vuosien aikaan. Älkää sekoittako minua häneen, ihan kotkasta hänen ei ole. Näiden muiden tuomarien tapaa itsekin tein ensimmäistä AMV parikymmentä vuotta sitten. Olen yhteen AMV-kilpailuun osallistunutkin, joka oli vuoden 2008 Animeconissa. Yhdistelin sujuvasti toisiinsa täydellisesti sopivaa anime- ja musiikkia. Eli veristä vampyyrispättäri Helsingin ja lapsille suunnattuu röllien rusvateitteja. AV-tuomaristo oli niin sekaisin jo tuolloin, että huomioivat se jonkunnäköisellä palkinnollakin. Tuon jälkeen tuli armeijan väliin ja korkeakoulut ja sen jälkeen jäi oma AV-videoiden tekeminen vähän vähemmälle. On kuitenkin kattonut ja ollut AV:n suurkuluttaja sen jälkeenkin. Kaiken näköistä videoa vuosien aikaan tullut nähty ja sydäntä lämmittää, että AV-skene Suomessa jatkaa edelleen vahvana kaiken tämän ajan jälkeenkin. Olen aktiivisesti katsonut jokaisesta kilpailusta tarjontoja läpi. Mun tyyli lähestyy AV-videoiden kattomista ja analysointia on elokuvien tapaa. AV:ssa on hyvin erilaisia tapoja tehdä ja toteuttaa. Eri genrejä ja alaluokkia ja tyylejä, niiden komboja on käytännössä ääretön määrä. Video voi olla humoristinen, toiminnallinen, iloinen, melankolinen, tarinallinen, hahmokeskeinen, sarjakeskeinen, musiikkikeskeinen, ihan mitä tahansa. Tästä syystä minä lähestyn yleensä jokaista yksittäistä videoa mahdollisimman nollapohjalta. Alan katsoa nollapohjalta videoa ja katson, mitä päässä tapahtuu. Yksilöllisyys ja persoonallisuus näkyy myös näissä tämän päivän videoissa. Kiitoksia. Arvon tuomarit, löytyykö meille ylipäällikköä? Tuomarihaasteen päällikön ottelussa oli ilahtuvan erilainen. Kaikki kisajat oli selvästi ottaneet osallistumisen kunniatehtävän ja pistäneet videon on parastaan. Vaikka kisassa ei ollut mitään teemaa, suurin osa videosta päätyi olemaan tunnelmaltaan melankolisen puolisia. Tyylistä etenosasta ei ollut säästetty, vaan kaikki keinot ja taidot oli pistetty peliin. Tämä näkyy myös tuomaroinnissa, joka päätyi äärimmäisen tiukaksi kädenväännöksi, jossa parhaita videoita väänneltiin ja käänneltiin tuntitolkulla lopullisen voittajan selvittämiseksi. Lopulta, pitkällisen iteroinnin myötä löysimme kuin löysimmekin ylipäällikön. Niin. Nyt on se hyvä aika ottaa jännitystä kattoon ja kerron, että me teemme pikkusen erilainen tämän. Nythän yleensä kuultaisiin seuraavaksi voittaja perusteet. Jotkut ovelimmat pystyy puolivälissä arvaamaan, että ahaa, toi on voittaja. Me emme anna tätä tilaisuutta, vaan me teemme niin, että voittajan paljastaa video. Sen jälkeen kuulemme voittajan perusteet. Elikkä taiteilijan johtaja, olkaa hyvä.
kisapidoissa. Voittaja oli uskaltanut ottaa riskejä ja kulkea omia polkujaan tekemällä vahvan tunnelmallisen videon. Video tuudittaa katsojan hiljalleen vietäväkseen, lisäten pikkuhiljaa tajunnan virtaa voimaa tyylillä, joka on suorastaan psykedeellisen unenomainen ja iskee suoraan alitajuntaan. Editoija käyttää rohkeasti monenlaista videomateriaalia mukaan lapsen musiikin vaihtelevaa painoa. Samoin värien käyttöä hallitaan tarkasti, silti pitäen video tyyli tarkasti yhtenäisenä. Kaiken kaikkiaan todella mieltä kutkuttava video ja hyvällä tavalla häiritsevä. Kiitoksia ja... Eipä sitä muuta voi kysyä kuin miltä nyt tuntuu. Hyvältä. Tässä oli ensimmäinen päälliköinen ottelu. Kohta näemme luonnollisesti voittajavideon vielä uudestaan. Tuleeko tästä tapa? Tämä on paljolti myös teistä kiinni, eli laittakahan kodin tuttujen palautekanavien kautta tai ihan aapeat.raka.fi mielipiteitä, näemmekö lisää. Ja järjestetään tässä lopussa vielä sitten hyvä kaikkien päälliköiden yhteisryhmäkuva. Mutta nyt katsotaanko taideteos vielä uudestaan. Ja sitten pompataankin tässä sitten tuohon lauantaihin. Mun oli tarkoitus kyllä kuvata niinku mun omat fiilikset tosta päälliköiden ottelusta niinku heti sitten eilen, mutta sen ottanut jälkeen mä jäin sitten juttelemaan kavereiden kanssa ja siitä se olikin sitten, että yhtäkkiä huomasin, että kello on puoliyö. Mä olin niinku just päässyt tänne, kun me oltiin käyty Amarilla syömässä, niin sit pääsin niinku takaisin tänne hotellille ja sit vaan olin silleen, että okei, että ehkä mä laitan vaan niinku pään tyynyyn ja rupean nukkumaan ja katsotaan sitä aamulla uudestaan. Et silleen, että kun kello oli 7 niinku herättämässä, että mä menen sitten heti suoraan niinku hotelli aamupalalle ja näin. No, tää on niinku mennyt tosi hyvin tää yö, koska mä en tiedä mikä mun keholla oli, mutta se vaan totesi sitten joskus 2 aikaa yöllä, että hei, tervetuloa, olet nyt virkeä hereillä ja et saa entää unta. Nyt mua väsyttäis, mun kello on 7, niin mun pitää kohta mennä aamupalalle. Tai siis, ei mulla niinku oo paniikkiä. Meillä on AV-harkat, niin meillä on ne tossa 9. Et ei sinänsä niinku olis paniikkiä. Ai niin tosiaan, kun mä oon niinku tuomarijutuissa mukana, niin sen takia mä oon menossa harkkoihin. Siis tosi kovatasoinen kilpailu. Todella kovatasoinen kilpailu. Ja on sitä mieltä kyllä, että oikea ihminen voitti. Että mä vaan niinku mä sanoin niinku Sumberolla, että mä vaan niinku heti saman tien kun mä näin sen videon ja että sekin on tehnyt Evangelionista, niin mulle tuli semmonen miksi meillä on 2 Evangelion videota, että ne on niinku, mä tiesin saman tien nyt kun mä oon ollut niinku tuomaroimassa niinku tätä pääkisaa, niin mä niinku tiedän jo siitäkin kokemuksesta ja muutenkin mun tuomaroin niitä niinku aikaisemmin, että minä ainakin itse tuomarina tuppaan niinku, jos on samasta lähdemateriaalista, niinku, eli jos on sama biisi tai sama lähdemateriaali, niin mä tuppaan laittaa ne silleen niinku, tämä on parempi ja tämä on huonompi video. Ja olin vaan silleen, että tätä on tehty tälleen. Ja se Sumpero-video oli niin kuin aivan, siis mä vaan tuijotin sitä silleen, että se oli siis 6 minuuttia pitkä, todella pitkä video, mutta eihän siis meillähän oli niinku raja oli 7 minuuttia, tein just silleen. Mutta niinku, se ei tuntunut 6 minuutilta. Mä vasta tajusin sen, että se on pitkä siinä kohtaa, kun se näytettiin uudestaan ja me seistiin siellä lavalla, niin se seisomisen takia mä yhtäkkiä tajusin sen pituuden, että tää muuten on oikeasti pitkä video. Mä en ollut tajunnut sitä siinä kohtaa, kun mä istuin ja katoin sitä. Mä jotenkin uppouduin vaan siihen kaikkeen niinku typografiaan ja sit kaikkiin niihin efekteihin ja niinku miten hyvin siinä oli käytetty kaikkea, kuinka se just rakennettiin pala palalta niinku sitten katsojalle se koko kokemus. Se oli tosi mielenkiintoinen. Kyllä mä niinku suosittelen, että katsotte sen. Mä laitan linkkiä tähän
mä en nyt, tässä on liian pitkä aika kun mä oon vlogannut, mutta siis laitan linkkiä, niin käykää katsomassa. Se Sumperron video oikeesti niin kuin vitun siis oikeesti se on jotain niin kuin semmoista, että te ette halua olla katsomatta sitä. Että niin kuin, että teidän on pakko kokea se, että te ymmärrätte tämän mun jutun. Mut joo, mä niin kuin arvasin heti siitä, että kun mä katsoin sitä, mä olin, että joo, musta tuntuu, että tuomaristo on ollut silleen, että niinku nämä 2 videoa, niin tämä on parempi tää Sumperron kuin tää niinku Meretsonen. Siis toi kisahan meni sillä tavalla, siis meille selitettiin tää sähköpostilla siinä kohtaa, kun meidät kutsuttiin. Toihan meni sillä tavalla, että Sivis laittoi mulle Discordissa viestiä, että hei, olisi tällainen kilpailu tulossa, että haluatko niinku osallistua. Ja sit mä olin vaan, että no totta helkkarissa, mutta onks tässä niinku, mä oon tuomarina, pääkilpailuissa tuomarina, että onks siinä jotakin niinku ristiriitaa. Että ei tässä ole mitään ristiriitaa, että niinku, he on puhunut tästä asiasta niinku näin, niin tervetuloa vaan, jos kiinnostaa. Että jos kiinnostaa, niin hän laittaa sähköpostia, että laita sähköposti osoitteessa hänelle. Ja sit mä laitoin. Sitten mä tuijotan vaan suu auki sitä sähköpostia, kun se lukee, että 6 kilpailijaa on kutsuttu kisaamaan 500 €. Kiitos, että olet kiinnostunut tästä asiasta. Ja sit siinä selitettiin se kaikki ja mä olin, että okei. Sitten mä laitoin siihen sille, että no niin, kyllä mä oikeasti kiinnostaa, että niinku, mä voin lähteä kisaamaan. Ja sitten tuli just sitten se prosessista, että miten se menee, että niinku se, että eka me editoitiin. Meidän tehtävä oli just laittaa, niinku tehdä itse ne introt eka, joka näytettiin, niinku, että mihin me saatiin itse. Että meillä oli tietty aikaraja, että minkä pituisia niitä pitää olla. Mä voin sanoa ihan suoraan, että mun oma on tehty 2 päivää ennen deadlinea. Ja mä totesin vaan, että mä oon panostanut tähän päävideoon niin paljon, että mä en enää jaksa panostaa tähän näin. Niin mä vaan niinku maskasin korran niinku siihen ja sit mä laitoin vaan. Siis mä ajattelin, että mä teen semmosen basic videon. Se oli sit kun mä katsoin muitten, niin mä olin vaan silleen, mä menin siitä, mistä aita on matalin sen suhteen, mutta totesin myös, että no toisaalta se oli semmonen, minkä mä niinku totesin, että tää on ihan hyvä. Tää on, niinku, tai just semmonen, niinku, se oli mun mielestä kiva, kun kaikki sai tehdä ihan omanlaisensa. Mä meinasin, että mä olisin niinku puhunut siinä, mutta mä myös oon nyt tavallaan iloinen, että mulla ei ollut aikaa eikä jaksamusta puhua, koska mä tajusin, että se kaiku tosi paljon siellä niinku pääsalissa. Et mä en mennyt saada, kun siellä oli pari, jotka oli niinku puhunut, niin mä en mennyt saada selvää, koska se kaiku niin paljon siellä pääsalissa. Niin että mitä he puhuivat. Niin sinänsä ehkä oon iloinen siitä, että mä nyt laitoin vaan tekstillä sitten ton. Mut tosiaan takaisin siihen prosessiin itsessään. Että niinku me just editoitiin ne introt ja sitten meidän pääkilpailut ja siis se video tietysti siihen. Ja sitten sen jälkeen lähetettiin ne liitteineen. Ja varmaan mä veikkaisin, että kaikki 6 lähetti liitteet. Mä oon jotenkin aika varma siitä. Ja sitten miten se tuomarointi meni sitten, niin oli, että se meni 2 osassa. Me ei saatu tietää tuomareita ennen kuin vasta nyt eilen kisassa. Ja joo. Mä siinä kohtaa, kun mä näin, että Kira astuu lavalle, mä olin vaan silleen, mä saatoin lipsauttaa sitten niinku kun meillä oli tuomaripuhelu niinku seuraavalla viikolla siitä sen jälkeen, kun mä olin lähettänyt sen videon tonne kisaan, niin mä saatoin lipsauttaa siellä puhelussa, että mä oon muuten kisaamassa. Ja niiden tuomarointihan meni sitten tosiaan siinä ekassa osassa, he ei saanut tietää, että kukaan editoinut mitäkin. Eli he ei saanut tietää kisaajia, se oli niinku anonyymi. Ne ei saanut liitteitä eikä mitään tämmöstä, että ne sai sen pelkän videon ja sitten sen perusteella ne laittavat ne järjestykseen. Ja sitten se toka vaihe oli sillä tavalla, että se sai tietää sitten, että kuka on editoinut minkäkin, ja sitten ne sai ne liitteet sen jälkeen. Ja sitten katsottiin vähän, että niinku vaihtuuko se järjestys ja näin. Mutta kukaan ei ilmeisesti halunnut vaihtaa sitä järjestystä, näin mä käsitin sen asian. Mutta joo, se, että mä tiesin, että tai mulla tuli siinä kohtaa, kun mulla lipsahti siinä puhelussa, että mä oon niinku koko viikonlopun kisaamassa, että perjantai, tai siis en tiedä tietenkään tänään, kun mä oon tuomarin daa, mutta että mä oon AV-juissa niinku nyt perjantai, lauantai, sunnuntai. Ja sitten
mä niinku tuli sen jälkeen, mulla on semmonen tunne, että Kira on mukana näissä niinku siinä perjantaikin hommassa. Ja sit kun mä näen, kun se astelee lavalle, niin mulla tuli semmonen of course, koska mulla on ollut paha tapa lipsautella tuomarille kaikki juttuja mun videoista ja silleen siinä vaiheessa, kun ei ole vielä tiedetty tuomareita. Ja mä oon vaan silleen, please, why? Why am I like this? Että mä tykkään puhua niinku tämmöisistä asioista. Semmoisille ihmisille, joiden ei pitäisi tietää niitä. Mut Kira rauhoitteli mua, että hän oli siinä kohtaa tehnyt jo listansa. Hän oli jo tehnyt sen tuomarintiosuutensa, niin eihän se tarvinnut sitten mitään. Mut joo. Siinä kohtaa sitten, kun oli tää meidän niinku, meidät esiteltiin, niin heti kun näkyi se mun, että niinku, mä oon kisaamassa. Niin siis se kuuluu tossa videollakin, mut niinku mä kuuntelin, niin ne uploadit ei kuulu niin hyvin. Mut siis koko sali vaan niinku siis niin suuret uploadit. Sitten siellä niinku huudetaan silleen vuu mere vuu. Ja mä vaan niinku, mulla tuli niin lämmin fiilis siitä. Siis tuli niin hyvä fiilis. Mä vaan niinku olin silleen onnesta soikeena silleen, että siis niinku selkeästi yleisössä oli niitä, joiden mielestä niin mä olin ansainnut paikkani ja mä olin vaan silleen, että mä en tiedä miten mä oon niinku päätynyt tuohon porukkaan mitenkään mukaan. Mut kyllähän sitä sitten kun siellä oli meidän niinku pelikillasta tosta torista, mistä nyt on niinku mä en oo vielä julkaistu torin kanssa tehtyjä videoita. Oonpas. Tässä kohtaa, kun minä kuvaan, ne ei ole vielä julki, mutta kun minä tämän lähetän YouTubeen laitan, kun tää on editoitu valmiiksi, niin sittenhän ne on julki. Niin tosiaan noin 2 viimeistä Guild Wars-videoa, käsittääkseni ne molemmat on tullut tässä kohtaa jo, ehkä. Ne on tehty torinkaa ja sitten mä laitoin toriin viestiä, että, että nyt niinku jännittää ihan helkkarista, että kohta alkaa kisaa. Ja sitten Leemuta sattui olemaan siellä niinku, ihan sattumalta täällä Dragonissa, niin se oli ihan silleen, että hän tulee katsomaan, että miten hän pääsee sinne. Ja sitten niinku, se laittoi jotain viittavaille ja mulla ei ollut mitään tietoa, että onko se edes päässyt. Mutta se oli päässyt sisään ja se oli laitto mulle silleen, että se siis näkyy ihan kunnolla toi sun niinku, editointivuodet, että kokemus näkyy ihan selkeästi tossa videossa, ja että oli panostettu ja kaikkea. Niin siis kaikki tuki, minkä mä sain sieltä toristakin, niinku oli niin lämmintä ja siis erityisesti mua on lämmittänyt koko tän niinku, koko tämän prosessin, siis siinä kohtaa kun mä sain sen sähköpostin, siis ensimmäinen ihminen, jolle minä kerroin, oli tietenkin Kala, koska me asutaan yhdessä. Niin siis koko tää prosessi, niin Kala on ollut niinku niin suurena apuna ja tukena niinku tässä koko hommassa, että niinku ei oo tosikaan, niin mä oon niinku niin kiitollinen. Mä oon ihan varma, että mä en olisi pystynyt tähän ilman, että se olisi ollut mun apuna ja tukena. Tai siis sillä tavalla, että se oli mun testikatsoja niinku sille, että toimiiks tää juttu niinku, ja näin, niin sillä on niin hyvät mielipiteet noista, että arvostan. Niin se vielä varmaan on laittanut edittiinkin, että vitu Hunger Games, kun meet siihen lavalle ja no niin tossa on tommonen spotti, mene siihen. Ja sitten, niin sitten me laitetaan tää video. Mä ajattelin, että se niinku spotti rupee niinku välkkymään ja silleen miten peliohjelmissa ja kaikessa. Mä olin, että tää on niinku vitu Hunger Games. Ei se sentään ruvennut välkkymään. Että olisi varmaan tullut Strobe Lights joku juttu sitten ja sensorivaroitukset sun muut, mutta joo. Oli kyllä niinku mielenkiintoinen kokemus ja se, että niinku on laitettu, että mä oon päällikkö 2025, niin vaikka en nyt ylipäällikön titteliä 500 € saanut, mutta kyllä tää päällikön tittelikin niinku tuntuu hyvältä. Ja toi lippis mikä saatiin, niin ai vitsi, se on kyllä komea. Nyt minä menen tonne aamupalalle ja voin sit sen syödä rauhassa ja sit käydä harkoissa ja sit mun pitää käydä uudestaan tuolla kissaliikkeessä. Se oli tosi kiva liike ja mä oon noissa näyttelyissä oon käynyt sinne Jukien luona ja kattelun niitä ja toi Kala on ostanut sieltä semmosia ongen ja sitten siihen onkeen niinku mato, semmosia niinku, se tekee itse niitä kaikkia
niinku semmosia kestäviä niinku leluja. Niin ne on oikeesti, siis ne on todella hyviä ja kissat tykkää niistä. Ja ne kestää sitä leikkimistä, rajuakin leikkimistä. Niin jos te tarvitsette, niin Jukie. Mut joo, nyt sinne aamupalalle. Tääkin varmaan kohta lopettaa minulle kuvaamisen, joten... Niinku literaali paras juttu. Tässä koko viikonlopussa on ollut tää hotellihuone. Nytkin mä vaan tulin tänne silleen, että pupu meni tonne se meni käymään Kirpputorilla, kun sillä oli aikaa sinne, kun siellä on siellä on nyt tällä kertaa niinku ajanvarauksella. Niinku se kiertely. Se meni sinne ja mä totesin, että no mä käyn heittää sitten nää niinku tavarani tänne, että mitä mä nyt oon ostanut. Ja se voi vaan chillaa hetken. Niinku. Kello on 7 ja olen kyllä crashannut niinku aivan täysin. Siis, musta sanoinko mä eilen, mutta noin pari tuntia silloin perjantai- ja lauantain välisenä yönä. Mä oon harvoin 3 päivää konis, mutta niinku nyt mulla on se konidarra, mikä tulee aina silleen niinku parin päivän jälkeen, niin mulla on semmonen fiilis, että pitääkö tonne oikeesti mennä vielä tänään. En kuvannut tosiaan siitä kisasta mitään, kun mä tajusin, että eihän mulla oo ketään, joka vois kuvata. Mä unohdin antaa ton kameran nimittäin Pupulle, kun se oli mulla avekkina. Jotenkin mun ajatus oli vaan, että joo, Pupu tulee istumaan meidän tuomareiden kanssa. No ei varmaan tuu istumaan meidän tuomareiden kanssa. Me oltiin myös sitten, että kun mä muistin, että tuomarit on ollut toisessa bootissa. Nyt me ei oltu bootissa, vaan me oltiin ihan no näitte missä päin, me oltiin ihan siinä edessä. Niin ei mulla ollut mitään mihin mä laitan tuo kameraa. Ja kaikki, jotka oli siinä, oli tulossa lavalle, niin mä olin vaan, että en mä voi antaa tää kenellekään myöskään. Mä olisin muuten kuvannut sen tuomariesittelyn ja näin, mutta mä tajun antaa sitä eteenpäin sitä kameraa esimerkiksi Alulle tai Kiralle tai jollekin, mutta no ihan sama. Meni jo. Siis kattokaa, kun tuolla on sumua. Ja mä ajattelin tänään, että mä laitan hupparin, niin se on kyllä ihan oikea ratkaisu. Täällä on ollut ihan sikakuumia päiviä. Siis mulla piti olla huppari jo silloin perjantaina, mutta sit mä totesin, että mä oon vaan tällä mun Hunterix-paidalla, koska vittu, että oli kuuma. Ja mä totesin vaan silleen, että mä en oo menossa sit tonne päälliköiden otteluun toi huppari päällä ja näin. Ja sitten mä mieluummin otan sen tuossa ajoissa pois, että mulla on hikiläntit sitten paidassa. Ja mä vaan, joo, kyllä, yes. Ja se oli täysin oikea ratkaisu silloin, mutta nyt toi sää näyttää semmoiselta, että huppari voisi olla paikallaan. Asteitakin oli, että mun mielestä 14 astetta, mikä on semmonen, että nyt on ollut koko viikonlopun 20, niin joo, kyllä, laitan ton hupparin. Sitten mennään katselemaan, mitä kodipäivä pitää sisällään. Jos mä vaikka muistaisin kuvatakin vähän enemmän kuin mitä mä oon nyt kuvannut. Siis musta tuntuu, että nämä kodit menee nykyään muutenkin, tai siis nykyään, siis musta tuntuu, että mulla on mennyt aina kodit silleen,
Mä keskityn vaan olemaan ja juttelemaan ja niinku näkemään kavereita. Ja nytkin on ollut semmosia kavereita, että mä en oikeesti nähnyt niinku kunnolla vuosiin. Niin tää on ollut semmoista niinku oikeesti semmoista ihanaa. Nyt aamupolalle ja sitten taas kodin. Tänä viikonloppuna naaveissa kisattu. Kovasti on nostettu rimaa, rikottu ennätyksiä, tehty ihmeitä ja vaikka mitä. Kitius, Altius, Fortius ja kaikki sitä nataa. Niin on siteerattu hirveästi vieraita kielellä, kuulostuu niin maapallo fiksulta ja filmaattiselta. Mutta kun elämä ei ole pelkkää formaaliutta, vaan elämä on elämisen arvoista. Se on tunteita, se on tunteiden vuorista nataa. Ja kuulkaa, kaikki ne tunteet, mitä kaikki nämä aaveet tuovat, ne on tehty teille, hyvä yleisö. Kautta aikaan, jos Suomen ensimmäistä AMV-kisasta alkaen on kysytty yleisön mielipidettä ja te olette vastanneet. Nyt on korkea aika kääntää pöydät ympäri. Toisin sanoen, ei ole mitään tuomareita valitsemassa, mitä te katsotte, vaan nyt kaikki on teidän syy. Vastuullanne. Toisin sanoen,
Tähän kilpailuun on hyväksytty kilpailuun vain videoita, jotka ovat voittaneet yleisön suosikkipalkinnon jossain aiemmassa suomalaisessa kodissa. Lasketaan etäkodit ja läsnäkodit, tällaiset perinteiset AMV-kilpailut ja erinäiset AMV-haastekilpailut, kunhan se on se yleisön suosikki. Ja tähän vastattiin ja me saimme 18 ilmoittautumista, jotka kaikki nähdään tässä näin. Nämä videot ovat kotoisin lukuisista erinäisistä suomalaisista koneista halki vuosien ja se lista kuuluu seuraavasti. Desukon, Frostbite, Megacon, Hypecon, Drakon, Kumakon, Kingakon sekä kaupallinen Comic-Con. Vaan mikä on suosikkien suosikki? Sitä olemme selvittämässä täällä tänään. Eikä tätäkään voi valita kukaan muu kuin vaikka ainoastaan yleisö. Täällä ei ole minkään valtakunnan tuomaristoa Williamilla. Toisin sanoen yleisöäänestystä taas pukkaa pitkälti aika tuttuun menoin pikkusin muutoksiin. Äänestysosoitetta voitte löytää täältä ruuduilta pitkin tapahtumaa. Ja sitten vaan kirjoittaa kompassilla, eli sillä samalla paikkalipukin on haettu, ja klikkaa videota, joka on mielestäni paras. Ja mieltään saa muuttaa viimeisen annettu ääniä voimaan. Äänestysaikaa kertausvideon loppuun saakka. Se pieni muutos on, että emme etsi tästä vain yhtä suosikkia, vaan 3, 2, 1, 3 palkintoa. Ja mitä nyt olen näitä tuloslistauksia nähnyt jokusessa kisassa, niin se on aika pienestä kiinni, etenkin ne kakkos-kolmosia tuppaa olemaan. Ja toisin sanoen yksittäinen ääni voi vaikuttaa lopputulokseen, eli ihmeessä antakaapa näiden äänien kuulua. Ja katsotaan sitten lopussa, miltä ne näyttävät. Sisältövaroitukset tähän kilpailuun eroavat hieman normaalista Draconin AMV-kilpailusta, johtuen siitä, että nämä ovat peräisin lukuisista eri koneista, ja eri konit järjestää erilaisia AMV-kilpailuja, niin kuin ehdottomasti aiheeseen kuuluukin. Sitä suositusikäraja on 15 vuotta, ja avainsanat ovat seuraavasti. Väkivalta, kuolema, veri, alastomuus, seksi, stalkkaus, kiroilu, kiusaaminen, mielenterveysongelmat. Ja varoitus AMV-kilpailusta ohjelma sisältää nopeasti välttävää videota sekä kovaa äänen tasoa. Näin. Katsotaanpa siis pelosikaisin tuntein, mitä olette saaneet aikaan ja mitä saatte aikaan tänään. Ladies and gentlemen, this is Rumble number 5. A little bit of Monica in my life, a little bit of Monica by my side, a little bit of Rita is all I need, a little bit of Tina is what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary on my gun, a little bit of Jessica in my hand, a little bit of you mixed with your head. I want to fall in love with a girl like me. You can't run, you can't hide, you and me gonna touch the sky.
Mutta nyt yleisöäänestys on päättynyt. Kiitoksia. No, mun täytyy jälleen kerran tässä pelata pikkusen aikaa, koska nyt täytyy säätää tätä soittolistaa ja kaikkea sen tapaisia asioita tuolla. Minulla ei ole tuomareita pyydettäväksi lavalle, mutta ei hätää, minulla on kyllä pyydettäväksi lavalle ihmisiä. Nimittäin perjantaina meillä oli tuo ensimmäinen päälliköiden ottelu AMV-kutsuvieras-kilpailussa, kun kuulattiin Suomen ensimmäiset AMV-päälliköt. Ja he ovat nyt tulossa tänne ojentamaan palkintoa. Siellähän tuolla hittiesiin näkyy olevankin. Sappalosen, Weber, Nick, Sumberno, Savicii, Piiperys ja Meretsonen. Tervetuloa lavalle. Olemme erityisen hyvin tietoisia, että osa heistä myös osallistuu tähän kilpailuun, mutta sattuneesta syystä eturistiriitoja ei ole. Sen sijaan on mahdollista, että näemme tässä lavalla improteatteria heidän toimesta siinä kohtaa. Näin kävi. Jos niin kuin improteatteri ei ole se juttu, joka sopii lavalle, niin mikä tähän lavalle sitten sopii? Eli mä sanoisin, että mennään tällä. Ja tässä kun vielä odotellaan, että meillä saadaan sankareita lukemaan ääniä tänne lavalle, niin meillä on tosiaan ollut melkoinen AP-viikonloppu. En tiedä, koska tulee seuraavaa. Perjantaina oli tosiaan ihan uusi kisakonsepti, kutsuvieras-ottelu, päälliköiden ottelu siis. Ja siinä sitten kisasivat nämä 6 mestaria ja sieltä voittajakin selvisi. Sieltä löytyi Sumberno, Figaro Absence. Ja eilen puolestaan oli se perinteinen tuttu ja turvallinen aina uusi ja yllättävä aamu.